Ylin yhtenäiskoulu on tällainen maalaiskoulu kaupungissa. Olemme kädentaitopainottainen teknologiakoulu. STEAM-oppimisympäristömme Värkkäämö on tietyllä tavalla koulumme ylpeys. Ja sitä tukee tämä HPn Learning Studio erinomaisesti. No, Learning Studio kehittää oppilaiden tulevaisuuden taitoja mitä suurimmassa määrin. Eli meidän oppilailla on tietyllä tavalla etuoikeus päästä harjoittelemaan tämän kaltaisella vehkeillä. Täytyy sanoa, että tämä Sprout-laite on ollut sellainen mielenkiintoinen tuttavuus. Se mahdollistaa sitten tämän 3D-skannauksen, animaatioiden teon ja ikään kuin näiden laitteiden ja prototyyppien tuunauksen sitten pidemmälle, esimerkiksi 3D-suunnitteluohjelmassa. Me tykättiin tosi paljon tehdä sitä animaatiota, niin kuin henkilöiden piirtäminen ja asioiden, mikä siinä animaatiossa oli, niin niidenkin piirtäminen oli hauskaa, koska siinä sai käyttää mielikuvitusta ja luovuutta. Oppilaat ovat olleet erittäin innoissaan. He ovat oppineet käyttämään uusia laitteita, uudenlaisia ohjelmia. Ja se on monipuolistanut opetusta ja myöskin yhteistyötaitoja kehittänyt. Laitteet ovat erittäin monipuolisia. Niitä on helppo käyttää. Pienellä ohjeistuksella oppilaat ovat hyvinkin itsenäisesti pystyneet tekemään projekteja. Ja se ilo, minkä ne kokevat, kun saavat oman suunnittelemansa tuotteen käsiin, niin se on ollut parhainta. Semmoista erilaista, mitä muissa luokissa ei välttämättä ole. No, me tehtiin animaatioita ja sitten me piirrettiin ne hahmot ja sitten niitä ukkeleita liikuteltiin tuossa alustalla. Ja otettiin kuvia. Mun mielestä näissä laitteissa on parasta se, kun saa keksiä ja suunnitella itse. Nämä laitteet näkyy ja kuuluu täällä meidän arjessa. Tästä puhutaan paljon ja huomaa, että porukkaa liikkuu näissä ympäristöissä entistä enemmän. Näitä töitä on mahtavasti näköisellä täällä meidän vitriineissä ja oppimisympäristössä. Ja haluamme mahdollistaa oppilaiden tulevaisuuden taitojen oppimisen. Ja tämän kaltainen oppimisympäristö ja nämä laitteet tukevat sitä aivan erinomaisesti.